Moi, mä olen Jesse, tämän paikan asentaja, ja mulla on tässä nyt Peugeot 206cc 2-litrainen vuosimalli 2003 avoauto. Ja se on nyt kuluttanut öljyä aika paljon vuoden aikana. Et se käy ja kukkuu muuten ihan hyvin, mutta ei se oikein tee hyvää, että kuluttaa öljyä pitkällä aikavälillä. Se voi esimerkiksi tuhota katalysaattori sitten. Se on mennyt päästöstä läpi ja tälleen näin, mutta se on tehot on pikkuhiljaa hiipunut ja se ei vuoda mitään öljyä ja siitä voidaan myös päätellä, että se on polttanut sitä öljyä läpi ja yksi indikaattori on semmoinen, että jos ottaa öljykorkin auki ja puhaltaa paljon ilmaa sieltä, niin männärenkaat on voinut sieltä falskata. Ja tähän vaihdetaan nyt männärenkaat ja vesipumput ja jakopäin ja viedä kansi koneistajalle ja niin poispäin. Mä voin vaikka näyttää tuosta esimerkkiä. Auto käynnistyi ihan hyvin ja käy, päällisin puolin sitä ei huomaa ollenkaan mitenkään, että se kuluttaisi mitään öljyä tai olisi mitään vikaa, mutta kyllä se vaan sitten vaatii sen sitten. Menen jatkossa paremmin katsastuksestakin päästöstä läpi sitten, eikä tarvii uutta katalysaattoria. Mä näytän tuosta esimerkin, että mä avaan halliovet, että ilman vaihtuu ja avaan konepelliä ja sitten laitan auton käyntiin ja otan öljykorkki irti ja katsotaan miten se käy. Kuten näitte, auto kävi ihan netisti, ihan hyvin, ihan ok, ihan kuin siinä ei olisi mitään, mutta tosiaan puhalsi tosi voimakkaasti tuota öljytäyttö konkista läpi sitten. Se on männärenkaat. Ensi työksi niin mä laitan tällaista Autos moottorishampoota. Eli se laitan tonne öljysekkaan, annetaan auton käydä 15 minuuttia. Ja se ikään kuin puhdistaa ne luultavasti siellä on palannutta öljyä ympäri moottoria, niin se pääsee sieltä vähän pois sieltä sitten puhdistumaan, kaikki pienetkin kanavat sitten. Sitten annetaan auton käydä 15 minuuttia.
Nyt auto on käynyt joutokäyntiä 15 minuuttia ja nostetaan auto ylös ja tyhjennetään öljy. Ja nyt voidaan aloittaa irrottamaan komponentteja, että meidän tarvitsee irrottaa jakopää, akku, imusarja, pakosarja. Voidaan ihan mistä vaan aloittaa, mutta mä kyllä aloittaisin imusarjasta ja akusta. Sitten saadaan enemmän tilaa ja kaikki johdot ja kaikki putket, letkut täytyy saada irti siitä. Ja nyt on imusarja irti. Tyhjennetään jääntin irrottaa vesijakokotelo. Siinä sisältyy myös termostaatti ja sitten pakosarja. Ja jakopää mä jätän yleensä viimeisenä, koska sitten täytyy pudottaa moottori ja sitten on vähän vaikea sit nostella auto ylös ja alas, kun tunkki täytyy olla tukemassa se moottoria sitten, niin jätetään se ihan viimeisenä sitten. Näyttäisi olevan tiukasti paketoituneita johtoja ja putkia, niin niitä täytyy vähän antaa väljyyttä, avata noita nippusiteitä ja kiinnityksiä, niin tästä täytyy joka tapauksessa vähän liikuttelee pikkasen moottoria edestakaisin, kun työskennellään, niin mä avaan näitä nippusiteitä. Tässä tulikin pientä haastetta vastaan. Pitää ottaa tällaiset tapit sieltä irti ja
Olen kiristänyt 2 mutteria vastakkain, että mä saan tämmöisen tapin pois sieltä. Joskus kouluaikana opettaja opetti tämmöisen. Vedenjakokotelo ei ole pakko kokonaan irrottaa. Se riittää, että se siirtää poispäin tuosta moottorista. Tiivistöt saa siitäkin vaihdettua sitä. Ja koneistusta varten täytyy irrottaa kaikki pienet ylimääräiset, kaikki mitä sylinterin kannen ympärillä on. Siinä on meillä puolapaketti. Nokka-akselin asentotunnistin. Muovinen venttiilikoppa tai venttiilikansi. Seuraavaksi on sytytystulppien vaihto. Tästä ei tulla silleen tarkkana, että mä suosittelen tämmöistä 3.8 koko. Eli tässä on 16 millinen, mikä sopii tuohon sytytystulppaan, ja tässä on 0,5 tuuman sytytystulppa avain, mutta toinen on halkaisijalta vähän isompi, eli kannattaa mieluiten käyttää tätä, niin tämä rikkoo muuten sen sytytystulpaa, poteroi seinämät ja voi tulla halkeamaan ja öljyvuoto jostain sinne tulpille, ja tästä tulee aika tarkkana. Pikkasen öljyä vähän lensi tosta, kun paineilmatyökalulla avata noita tulppia. Sytytystulpat on aika hyvän näköiset vielä. Ne on tyyli viime vuonna vaihdettu. Ei nyt välttämättä. Voi olla, että käytän vielä uudestaan ne. No niin, nyt on vihdoin ja viimein myös pakosarja irrotettu. Ja seuraavaksi täytyy irrottaa tuo jakopää. Siinä on niin pieni tilaa työskennellä, että mä jopa miettisin, että tarvitsisiko rälläköidä ja hitsata toi, mutta jätetään se kuitenkin ihan viimeisenä vaihtoehtona semmonen homma sitten. Mä voisin ottaa näitä osia tosta pois. Sitten mä näin, että siellä alhaalla oli moottorin tuki alhaalla, täällä ylhäällä vasemmalla. Ja sitten on täällä oikealla puolella on tämän vaihteiston tukikannak ja se jäädä, sitä ei tarvitse irrottaa. Mutta sitten täällä vasemmalla puolella muusta katsottuna niin täytyy ottaa pois. Ja sitten moniurahiina täytyy myös ottaa pois. Olisi varmaan helpompi ottaa moniurahiina ennen kuin ottaa noita kannakkeita pois. Ja täytyy tästä kuitenkin tämmöiset pienet jutut ottaa pois kuitenkin.
moniurahihna. Näyttää ihan hyvältä vielä. Katsotaan jos vaihtaa tämän saman. Työkalu jäi sinne nyt jumiin. No niin, sieltä se tuli. Sieltä tuli lokkolämmin. Noin. Nyt on saatu yksi puusta sieltä moottorin toimesta. Näköjään täällä on tipahtanut talteen. Sitten voidaan kampea sitä moottoria. Näin kauan se tulee vähän. Liikkuu vähän edes takaisin tässä näin, se on normaalia. Hyvä. Jos se voi antaa jopa meille tilaakin, kun petotaan jakopäätä ottamaan pois. Ja se on kahdessa eri osassa. Ottaa toi kannatti pois ja laski moottori alas ja sitten ulos vetää ja ottaa hihnapyörä irti. Ja tunkilla me nostetaan moottorin öljypohjasta siitä reunasta kevyesti. Tai me ihan kokonaan nostetaan, vaan pidetään se kiinni. Ei se siitä rikki. Hyvin saa moottorin tukea ilman tunkkia, mutta varovasti täytyy sitten toimia. Nyt ollaan saatu hihnapyöriä ja moniurahihnan ja niin sanotusti laturihihnan ja koteloita ja jakopäästä pois. Ja nyt se näyttäisi tältä. Tästä löytyy nyt jakopää. Eli tässä on jakohihna, kampiakseli hihnapyörä, vesipumppu, ohjarulla, kiristin ja sitten nokka-akseli hihnapyörät. Kaikki nämä täytyy irrottaa. Mutta ei enää kauhean paljon enää ennen kuin saa sylinterikannen irti ja sitten viety sen koneistajalle. Ja hommat jatkuu. Seuraavaksi mun täytyy ottaa hihnapyörät irti, nokka-akseli hihnapyörät. Täytyy pitää tästä pyörästä kiinni toisella työkalulla samalla kuin toisella avaan pulttia. Koska jos mä avaan pelkällä avaimella, niin venttiilit tai nokat, jos ne on kunnossa olevia, niin se voi mennä rikki. Ottaa tuohon mäntään vasten sitten. Näissä pitäisi olla ajoitukset ja ajoitustyökalut, mutta tässä kohtaa niistä ei tarvitse murehtia, kun täytyy joka tapauksessa siirrottaa pois sieltä ja sitten kun laittaa takaisin, niin kaikki täytyy olla täydellisesti oikeassa asennossa.
taustalevy. Ja nyt teoriassa tämä meidän pääaiheemme sylinterikanne kansi pitäisi nyt teoreettisesti lähteä irti. Otetaan toi yksi vielä tuosta pois. Tosi mukavasti. Täytyy joka tapauksessa ottaa. Se vähän painaa. Simsalabim. Täältä se tulee. No niin. Oho. Siellä onkin paljon karsta. Alamointi päälle. Valo päälle. No niin, nyt nähdään mäntien kunto, niin kyllä se on polttanut öljyä, kato. Tarvis puhdistaa noin. Ja öljyrenkasta on mennyt. Ja tämän vuoksi se on kuluttanut öljyä. Eli nyt sitten seuraavaksi mä vien tää sylinterikanne koneistajalle. Koneistaja tasohioo tän, putsaa tän ja säätää sitten, tarkistaa ne venttilien kunnon ja säätää ne myöskin. Tää on aika perinteinen tämä sylinterikanne, että aika monessa autossa nykypäivänäkin ihan uusissakin autossa samanlainen sisältö. Se ei sinänsä ole silleen muuttunut, että ainoastaan enemmän on niinku sellaista elektronista, enemmän näitä antureita, tunnistimia, jotka ohjaa moottori, mutta käytännössä sisältö muuten sama. Nyt voidaan irrottaa tämä öljypohja ja siellä on nyt moottorin ylätuki kiinnitetty, jotta moottori ei pääsisi putoamaan tästä päälle. Ja suodatinkin tässä on vielä kiinni, se aiotaan vaihtaa, mutta sitä ei tarvitse nyt just vaihtaa, kun siellä on vähän öljyä, että jos se ei irrottaa, niin me voidaan irrottaa sen aikaan, kun koneista sitä sylinterin kantta ja putsalee noita mäntiä, niin me voidaan hoitaa nämä asiat sitten myöhemmin. Tästä ei tiedetä näitä pultteja ympäriltä ja kompressoripultteja. Sitten liitin täältä. Näin, tässä on meillä öljypohja. Tämmönen ontto. Tänne tulee kaikki öljy ja mittatikku tulee mukana, mistä tarkistetaan öljyn määrä. Voidaan ottaa tämän sihdin pois ja suojakotelon pois.
Nyt meidän täytyy ottaa nämä kiertokangen kannet pois tuosta ja täytyy tulla samassa asennossa sitten. Laittaa sama asento takaisin paikalle. Nyt meidän täytyy työntää ne männet tuolta yläkautta ylös. Saada työnnetty sieltä, että tulee ylhäältä yläkautta pois. Noin, nyt on kaikki nyt on männet työnnetty ylös ja jos nyt haluaa kokeilla tätä kampiakseli kuntoon, niin tästä voi ottaa kiinni ja nyt käytellä edestakaisin, jos on väljyyttä, niin ei siinä ole mitään. Jos ei nyt tunnu mitään väljyyttä olevan, niin ei siinä mitään vikaa ole. Lasketaan auto alas ja otetaan männet pois ja numeroidaan ne siinä järjestyksessä, missä ne olikin. No niin, tässä näette. Männet on kaikki pulpahtanut sieltä ulos. Mä oon laittanut moottorikannattimen tuohon kiinni, että se ei puto alas. Ja sitten laitan saman tien nämä kiertokannet kiinni. Eli tää on ykkössylinterin. Ja se tulee näin päin sinne. Joo. Yleensä näissä on kuvio sitten näissä männissä, että mistä tunnistaa, mutta siinä on niin paljon karstaa, että sitä ei näe. Täältä oli tippunut yksi liukulaakeri. Tää tuli takaisin. Noin. Elikkä se ei mene kuin yhteen suuntaan vaan, elikkä mä näytän tästä esimerkkiä, niin kun se laittaa näin, niin siinä on tämmönen pieni rako. Mutta jos sen kääntää näin, niin rako täyttyy. Noin, nyt kun ne on numeroitu, niin tästä voi tunnustella vähän tämmöisellä kynnyksellä, että jos tässä on suuri kynnys, niin täytyy työstää tätä lohkoa, mutta ei tässä oikeastaan paljon mitään. Ja tässä on hoonausjäljetkin vielä näyttää tosi hyviltä, selvästi olevia, että kyllä tämän nyt varmasti toisen 200 000 ja kestää vielä kauan, kun tämä hoitaa kuntoon loppuun. Nyt voidaan viedä osia tuonne koneistajalle. Nyt ollaan täällä paikalla Turun moottorihionnassa. Mennään katsomaan, jos meidän koneistaja Ville on täällä pelipaikalla. Täällä olisi takaluukussa. Onko ollut paljon hommaa? Joo, varmasti. Täystyö. Joo, täys tohina päällä. Niin. Täällä olisi siinä on Pösön 2-litrainen. Joo. Ei ole muuttuvaa ajoitusta. Joo. Ja se on polttanut öljyä. Joo. Renkaista noussut. Joo, renkaista noussut ja niin, mulla on uudet mennärenkat mukana. Joo. Ja sitten on yläpäätiivistä, siihen saa vaihtaa noin venttiilivarekumit sitten ja akselin tiivisteetkin mun puolesta ja putsaus ja niin poispäin. Mulla ei nyt valitettavasti ole sitten venttiilisäätöarvoja, kun ei niitä saatu Heinissin
pakko, mutta ehkä sä saat ne jostain. Täytyy kaivaa ne sitten jostain, joo. Joo. Kyllä. Ei mitään, otetaan noin. Kamat sisälle ja... Selvä, ei mitään. Noin. Nyt saatiin annettu tavarat Villelle ja mennään pois häirittämästä. Mennään takaisin pajalle jatkamaan siitä, mihin jäätiin. No niin, nyt ollaan pajalla taas ja seuraavaksi me valmistamme tätä sylinterilohkoa sylinterin kantta varten. Eli me hiotaan nyt tämä tasapinta tästä. Ja tätä ei tarvitse yleensä tasohiota, koska se on niin paksu valurauta tämä yksilö. Ja kuten näette, mä oon tukkinut nämä öljy- ja vesikanavat, kun tämä puhdistetaan pinta, ettei sinne mene mitään röhnää sisälle. Olisi ikävää, jos kulkeutuu sitten veden mukana. Ja samalla myöskin puhdistan tämän pakosarinkin. Yritän ainakin saada nämä suurimmat pois ruosteesta. Sitten siihen tulee päälle tiiviste ja sylinteri päälle. Tässä odotellessa voidaan myöskin vaihtaa termostaatti ja vesipumppu. Tähän työhön mä käytän tämmöisiä hiomalaikkasarjoja. Tässä on erilaisia eri karkeuksia. Mä käytän tällaista vähän karhentavaa kieltä. Ei mitään kauhean hiovaa vihreän väristä. Noin, nyt on hiottu ja putsattu ne tiivistejämän näistä ympäristä, vähän ruostetta tuosta pois. Eli nyt mä käytän tämmöistä pyöräviilaa ja mä hieman hivasen tästä. Eli pyöristän, tässä on niin terävät nämä sylinterin kulmat, että jos te hieman pyöristää, tai ihan sallittua, koneistaja on joskus mulle tämmöinen kertonut, että sitten menis nämä männät hyvin sinne paikalle, eikä männärenkaat, kun se tulee niin tiivisti tähän, että männärenkaat ei ota tähän kiinni. Ja sitten voi mennä rikki ja täytyy uudestaan tilata.
Nyt ollaan taas täällä koneistamon pihalla. Koneistaja ilmoitti, että osat ovat täällä valmiina noudettavissa, niin käydään katsoa. Siellä ollaan puuhastelemassa. Siinä on. Siinä on oikein kiiltävät osat. Juu. Tuolla on nyt uudet renkaat paikalla. Joo. Ja silloin kun mä lupasin, että mä kerron sun mikä niissä on ero, niin nämä on eli nämä uudet tarvikkeet on nämä ihan normaali kolmiosaiset, missä on nämä 2 peltinuolia ja siellä on toi jousivahvike. Niin nämä niinku pitää paljon kauemmin ton jousivoimansa, kun taas tämä alkuperäiskeksintö, mikä on tämmönen. Saan täältä yhden tulemaan. Eli täällä on Eli täällä on tämmönen niinku Stefan jousi, mutta kaikessa järjettömyydessä se jousi vetää sen sinne sisällä sinne mäntää. Ja tää on ilmeisesti jotenkin oikeaan halkaisijaan yritetty koneistaa, että se pienen hetken siellä tiivistää, mutta sitten kun se kuluu, niin se ei niin enää purista itseään sinne sylinteriin vasten, niin tämän takia se rupeaa sauhumaan. Aivan karmiipa keksintö. No, eikö se sit kun mutta nyt siellä on nämä paremmat muiden moottorimerkkien käyttämät tarvikenuolijat, niin noitten kanssa ne on lopettanut sauhuttamisen aika moni kone. Joo. Et kyllä se ihan toimivaa. No niin, nyt aloitetaan mäntien asentaminen. Tässä mulla jokaisessa männässä on tämmöiset, jos te näette tästä tarkasti, siinä on tällainen nuoli. Tuossa on nuoli. Niin nuolen pitäisi osoittaa aina tonne jakopääsuuntaan. Ja kun me asennetaan tää, niin me tarvii tämmöisen erikoistyökalu, tämmöisen mikä pusertaa tämän näiden männärenkaadet yhteen. Ja sitten täytyy saada se painettu tuonne alas. Mulla on myöskin tässä tämmöistä asennusrasvaa. Ja sitä on hyvä laittaa tämmöisiin liukulaakereihin. Jotta kun se auto käynnistyy, niin ei mene heti metalli vastaan. Se sulaa sitten, kun moottoriöljyn mukana sitten, tai se kun menee, se lähtee sieltä pois sitten. Ja tässä männärenkaiden nämä välit. Tässä on 2-3 männärengasta, ne ei saa olla tälleen, vaan niitä tulee eri kohdin. Mulla on itse asiassa tässä momenttiohje, eli kiertokangen laakeri, kansi, vaihe 1, 10 newtonia, vaihe 2, 23 newtonia, vaihe 3,
41-51 astetta. Seuraavaksi asennetaan sylinterikansi tähän lohkon päälle ja pistetään ensin tämmöiset ohjuritapit, mitkä ohjaa sen sylinterikannen oikealle paikalle. Ne on tärkeitä ja sitten laitetaan uusi kannentiiviste. Aina yksi juttu vielä, eli kannen tiivisteessä lukee top, niin se pää tulee ylöspäin. Sarjan mukana tuli myös pakosarjan tiiviste ja se helpottaa, jos se laittaa ensin sylinterikanteen kiinni ennen kuin laittaa sylinterikannen tuohon pakosarjan väliin. Sitten laitetaan uudet sylinterikannen pultit. Ja tiivisten mukana tuli ohjeet, missä järjestyksessä ja mihin momenttiin se täytyy laittaa. Tässä on ohjeet. Mä näytän tästä. Pistetään ensin 15 newtonia, sitten 50 newtonia, löystetään, laitetaan 20 newtonia, laitetaan 50 newtonia ja sitten kiristetään 285 asteeseen ja siinä on toleranssi 5 astetta. Näin me tehdään. Sitten seuraavaksi kiristetään pakosarjaa 35 newtonia. Eli nyt tämä tässä on tämmönen sihti, mikä tulee tuohon öljypumppuun, eli kun tässä se öljy lilluu ja moottori pistetään käyntiin ja öljy pumppaa tämän putken läpi, niin siinä on tommonen sihti, niin se kannattaa puhdistaa. Vähän jotain röhnää tuli.
No niin, nyt mä näytän teille erittäin tärkeän asian. Elikkäs tämä pätee jokaiseen autoon. Siellä on nyt 2 tämmöistä tappia. Tässä on 1 ja tuolla on toinen. Ja ne määrittää tämän ajoituksen. Tavallaan se on tehdasasetuksessa, moottoritehdasasetuksessa, että se on, kaikki on oikeassa asennossa. Jollei näitä käytä, niin heti ensimmäisen käynnistyksen jälkeen moottori menee rikki. Se on hyvin tärkeää. Eli siellä on nyt imuakselilla 1, pakoakselilla on 2. Ja sitten vielä näiden lisäksi täällä kampiakselissa siinä on 3. Eli tässä. Ne on siellä paikalla, niin meidän ei tarvitse kauheasti murehtia tästä, että toimiko vai ei. Ja yksi pieni tämmöisenä lisänä, niin, eli näissä varsinkin Peugeotissa, niin on jännä se, että kun normaalisti niin esimerkiksi saksalaismerkkisissä autossa, niin sylinterin numerot alkaa täältä, että täällä olisi 1, 2, 3 ja 4. Mutta tässä Peugeotissa se on toisinpäin. Täällä on 1, 2, 3 ja 4. Mulla on joskus silloin tällöin törmätty silleen, että jos on täytynyt vaihtaa vaikkapa, tai ollut sytytyskatkos ensimmäisessä sylinterissä, niin se tarkoittaa, että se on täällä. Ei täällä. Sitten laitetaan venttiilikoppa momenttiin. Eli mä laitoin ensin tällä koneella todella hellästi, mikä nopeuttaa sitten tätä työtä, niin jos se vetää ihan täysillä pohjan, niin ne puutit voi mennä poikki. Ei ole ensimmäinen kerta. Eli venttiilikoppa vaihe 1, 5 newtonia ja vaihe 2, 11 newtonia.
Nyt saatiin jakohihna sinne paikalle ja se olikin vaikeampi kuin mitä luulinkaan. Että kun tässä on silleen, että nämä nokka-akseli ja hihnapyörät, niin ne pysyy koko ajan paikallaan. Niitä ei pysty mitenkään liikuttamaan ja lukitustyökalujen pakko olla siellä paikallaan. Niin mä sain sen silleen paikalleen, että mä otin lukkopihdellä, eli kun ne lukitustyökalut tosiaan paikalle, niin mä aloitin tuolta kampiakseli hihnapyörästä laittamaan sen paikalle. Sitten toi ohjaarulla läpi, vedin sen todella kireeksen ja pakotin sen hihnan hampaiden mennä noihin paikkoihin niin, että tää kohta on kireä. Ja otin lukkopihdestä kiinni sitä hihnasta. Ja sitten mä vedin sen ihan kireelle tänne. Ja pyysin apukäsiä pitävän siitä paikallaan kiinni, koska tänne ei saa mitään työkalua. Sitten sen jälkeen mä vedin täältä hihnan aivan kireeksi. Vedin se tuolta kiristimen yli. Ja sitten kun tähän jäi semmonen tila vielä tuohon vesipumpulle, ja koska vesipumppu ei ole mitenkään lukittu, niin se on ainut mitä me pystytään vähän säätämään ja liikuttamaan, niin siitä mä sain täysillä vedetty siitä yli sitten hihnasen ympärillä. Eli nyt se on siellä paikalla ja kaikki on kohdallaan. Se on tehty vähän hankalaksi tää homma, kun Ford on tässä jakohinnanvaihtosuunnittelussa edelläkävijä, koska Ford on suunnitellut sen niin, että tulee tämmönen lukitustyökalu, eli sinne ei tule tämmöisiä tappeja, vaan levy. Muista, oliko se 3 mm paksunen lattarautalevy tulee tänne. Ja kun Fordissa löystää nämä pultit, hihnapyörien pultit, niin nämä pystyy siirtämään sitten, niin niitä pystyy säätämään. Tässä ei pysty säätämään. Jotkut tekee sen niin, että piirtää semmoisen merkin näihin ja tämmötti näin, mutta mä en oikein ihan täysin luota siihen, että kyllä ne lukitustyökalut täytyy olla siellä paikalla. Ja nyt seuraavaksi, tässä on yksi homma jäänyt väliin, että mä otan nyt venttiilikopan tästä auki ja laitan vähän öljyä venttiilikoneistoon, että se ei ihan kuivana lähde käyntiin. Ja sitten ihan mielenkiinnon vuoksi kyseisestä moottorista ei löytynyt paljon tietoa, niin mä kokeilen, että mulla on nyt lukitustyökalut siellä paikalla, niin missä asennossa se ensimmäisen sylinterin mäntä on. Mä voisin sen katsoa. Eli tässä olikin mielenkiintoinen asia. Eli monessa autossa on niin, että ensimmäisen sylinterin mäntä on yläkuolokohdassa, kun merkit ovat kohdallaan. Mutta tämä on vähän erilainen. Me demonstroidaan ja mitaa ja katsotaan. Eli mä laitan nyt tällaisen pitkän tikun tai itse asiassa magneetti sinne missä on mäntä. Ja katsotaan kuinka korkealle se jää. Voidaan laittaa joku teippi, että pystytään näkemään. Aloitetaan tästä ensimmäisestä sylinteristä. Noin. Ja laitetaan teippi siihen kohtaan johonkin samalle tasalle, niin pystytään vähän katsoa. Yes. Eli tässä kohtaa on ensimmäisen sylinterin männä yläkuolokohtaa. Tai ei se yläkuolokohdassa ole, mutta tässä asennossa se on. Sitten katsotaan toisen sylinterin. Sen pitäisi olla alempana tai ylempänä. Mutta jossain tapauksessa se on samalla tasolla. Eli kun tässä moottorissa vaihdetaan jakohihna, niin mäntien täytyy olla kaikkien samassa asennossa, tasa-asennossa. Ja se täytyy muistaa. Laitetaan kaikki paikalle.
tästä kiristimestä, jakohinnan kiristimestä sen verran vielä, että se tulee sanotaan, että moottori on tässä, niin se tulee näin päin. Ja tässä on tämmönen nuoli, niin se tulee tämän hahlon väliin. Eli se puristetaan tonne automaattikiristin. Näin. Sitten kun on saatu nuoli tähän hahlon ja pultti kiristettyä, niin se saattaa liikkua tossa pikkasen, niin ei se haittaa. Sen kuuluu liikkua.
No niin, eli nyt suoritetaan moottoriremontin jälkeinen ensikäynnistys. Moottori saattaa vähän nakuttaa tuossa ensi alkuun, mutta se loppuu sitten, kun se johtuu siitä, että siellä on tullut kaikki öljy pois ja hydrauliset painimet täyttyvät öljyllä. Sitten kun ne on täyttynyt, niin sitten se nakutusääni vaimenee siinä. Ja tosiaan olen jättänyt tahalleen tämmöisen korkin tähän avoinna, että sitten kun käynnistää auton, niin mahdolliset ilmat ja kuplat pääsee sieltä tulos sitten toivon mukaan. Se lähtee yleensä sitten koeajon jälkeen, sitten täytyy uudestaan tarkistaa jäähdytingesten määrä. Kyllä oikeastaan nakotakaan. No niin, eli ollaan nyt täällä katsastusaseman pihalla. Ollaan tekemässä päästömittausta ja katsotaan, että kuinka paljon auto tuhoaa luontoa. Toivottavasti ei kauhean paljon. Mä lupasin, etten katsastajista ota kuvaa, vaikka kuvaisin tuosta pelkästä laitteesta. Voiko se kertoa, että millaiset tulokset tuli? Arvot oli erittäin hyvät. Häkä oli käytännössä 0, palamattomat hiilievidet todella alhaiset ja lambda-kerron ikkunassa 1,01 jotakin, niin erittäin hyvä. Kiitoksia. Nyt ollaan tässä remontin loppuvaiheessa ja tässä viimeisessä kohdassa voisin tehdä ton samanlainen öljykonkkitestin kuin tein sen alussakin. Eli alussa kun testasin, sieltä tuli voimakasta puhallusta ja nyt sitä pitäisi olla vähän vähemmän. Ja tässä sen jälkeen voi siinä kertoa, että mitä olen mieltä tästä remontista, että kannattaako sellainen. Sanotaan näin, että kyllä sieltä jonkin verran puhallusta tuli ja jos ollaan vähän epävarmoja, niin puristustesti varmistaa sen asian. Eli nyt me voidaan vaikka tehdä tähän puristuspainemittauksen. Ensin otetaan sytytystulpat ja puolikasetti tuosta irti. Mä näytän miten tehdään. Tulpat näyttävät vielä aika hyvältä, eli mitään vaaranmerkkejä ei näy oleva. Ei ole mustaa. Ei se oikein haise miltä. Se vaan on. Vähän tuommoista haalee. Ja tällä autolla on nyt ehditty ajaa varmasti yli 100 kilometriä. Näin, no niin, eli nyt mä näytän miten
puristuspaine mitataan. Eli mulla on tässä tämmönen mittari. Ja siellä on nyt kaikki sytytystulpat. Eli siellä irrotetaan yksi kerralla ja tää laitetaan siihen tilalle. Ja sitten kun tää on laitettu, mitattu, niin laitetaan se sama sytytystulppa siihen kiinni ja katsotaan seuraava. Ja me halutaan katsoa tästä tätä ulompaa mieluiten, eli tuossa on baarit. Niin sen pitäisi mennä tonne vähintään 13. Katsotaan miten käy. Elikkä meillä on nytten hieman yli 14 baaria tuossa 4. sylinterissä. Se on aivan huippu. Katsotaan 3. sylinteri. Näin. Ja jollen ole vielä ehtinyt näistä sytytystulpista mitään sanomaan. Elikkä nämä näyttävät, autolla on ajettu noin 100 kilometriä, ehkä ylikin jopa. Ja jos moottorissa olisi ollut jotain pahaa vikaa, niin nämä näyttäisi ihan erilaiset. Nämä ei oikein haise miltä. Vähän tuommoista haaleita pientä juttua tuossa päällä. Ihan hyvät se on. Eli 3. sylinterissä näyttää reilu 10 baaria. Se voisi olla vähän enemmänkin. Kokeillaan uudestaan. No niin, eli sieltä saatiin 14,5 baaria, eli kun vähän enemmän sahas auto, niin kyllä se jytyä antaa. Katsotaan 2. sylinteri. Myös 2. sylinterin sytytystuppa näyttää hyvältä. Ja 2. sylinterin puristuspaine näyttää hyvältä. Ykkössylinterin sytytystulppa. Ja ykkössylinterin puristuspaine oli 14,5 baaria. Elikkä voimme tästä nyt päätellä ja todeta, että moottori on erittäin hyvässä iskussa. Myös sytytystulpat oli hyvät, että vaikka se vähän puhaltaa, niin se on normaalia. Ennen kuin lopetan tämän remontin videon, niin tässä olisi muutama asia, mitä haluaisin ottaa esille. Mä oon nyt listannut tähän plussaa ja miinusta tänne rempalle. Ja yksi asia, mitä haluan korjata, on se, että videon alussa kerron, että auto on vuosimalli 2003, mutta se on oikeasti 2002. Yes. Elikkä pienempi kulutus, eli nyt siellä on uusia osia ja hyvät puristukset ja päästötestit tehty, käyty ajamassa, niin sä saat hyvin pieni ero siellä on sitten kuitenkin loppupeleissä. Vähän se tuulta vähemmän polttoainetta. Tehoa löytyy tutkasti enemmän verrattuna mitä se ennen oli, eli se tuntee tuolla kaasupolkimessa 2. kun mennään, niin kyllä se sieltä oli jo menossa. Ja sitten 3. kaikki huollot on tehty, eli kaikki kerralla. Eli nyt siellä on uudet öljyt, uudet männärenkaat, jälkeenpäin asennutin myöskin sytytystulpat ja puolapaketin. Ja tähän muuta. No siellä on uudet tiivistet, jakopääsarja, vesipuu
jäädytinvesi. Sitten noin 1000 kilometrin jälkeen tähän kannattaa vielä kertaalleen vaihtaa öljy ja suodat. Varmistutaan vielä enemmän, että moottori on pysynyt hyvänä. Moottorista tulee pitkäkestoisempi. Eli nyt siellä on remonttien äiti niin sanotusti tehty, eli nyt siihen ei tarvitse pitkään aikaa moottoriin koskea. Tietysti vuosittain on se vuosihuolto, suodattimet öljyt kannattaa tehdä. Puhdas öljy nyt kiertää siellä moottorissa, eli nyt me ollaan puhdistanut, siellä oli paljon semmoista mustaa töhnää öljypohjassa, niin saatiin se vähän niin kuin puhdistettu käsi pois sieltä ja on puhtaammin. Remontti ennaltaehkäisee muita vikoja, eli jos me oltaisiin nyt jatkettu tällä autolla ajamista, niin että se polttaa öljy, eli sitä täytyy jatkuvasti tarkistaa öljytikusta paljon kuin sitä siellä on, mutta sen lisäksi se myöskin tuhoaa katalysaattoria, se ei ollut tässä kohtaa vielä ehtinyt tehdä sitä, että hän oltiin vähän ennaltaehkäisty semmoista asiaa. Työllistää alan ihmisiä, eli yhteiskunta pyörii. Asentaja saa töitä, koneistaja saa töitä, katsastusmies saa töitä. Tästä jää hyvä mieli. Eli kyllä siitä hyvä mieli menee tulee, kun ei tarvitse sitä öljykulutusta jatkuvasti tarkistaa. Ja niin se tuolla tiellä menee. Ei tarvitse murehtia. Nyt tässä on vähän miinuksia, eli se työ maksaa. Tämä olisi maksanut 2,5 tonnia, tämmöinen remontti. Ja auto on Suomessa varmaan joku 3 tonnia arvoinen. Mutta sitten jos ajatellaan muita mailla, eli muualla maailmassa tämmöisestä, vaikka se Suomessa olisi arvoton, niin muualla maailmassa se on paljon arvokkaampi. Mä tiedän joitakin Aasian maita, kun maksaisi euroissa tämmöisestä 15 000 euroa. Kysymys kuuluukin, että kannattaako remontti? Minun mielestäni se kannattaa. Elikkä ei tarvitse heti uutta autoa ostaa. Eli jos tämä remontoi 2,5 tonnin, niin jos ostaa esimerkiksi nykypäivänä on vähän hankala Suomesta, kun kaikki maksaa ja alviot on nousseet ja työllisyys mitä on. Ja, niin, on vähän vaikea näiden käyttöautojen osalta sitten saada kunnollista autoa käyttöön. Onko se, siinä on niinku pohdinnan paikka, että ostaako uuden käytetyn auton vai remontoiko se vanhan auton. Joskus on törmätty, että on ostettu uusi auto ja täytynyt samaan pari tonnia laittaa melkein aika pian. Se on pohdinnan paikka. Tässä olikin kaikki mitä pystyn tässä kohtaa esittämään, eli nyt olen kertonut mielipiteeni tästä remontista, olen näyttänyt täysin alusta loppuun mitä tässä tehdään, tämä on täysin luonnollinen video. Kiitos kun jaksatte katsoa.